Führeri, Paakelsin kekkosvideot ovat saaneet suuren suosion. Ne ovat trendanneet YouTubessa jo kesästä lähtien ja ovat menneet viraaliksi. Katsojaluvut ja tilaajat ovat nousussa. Kekkosvideoista on tehty juttuja niin lehtiin, televisioon kuin radioonkin, eikä loppua näy. Se on vain ohimenevä meemi. Kohta kansa palaa taas Führerin luo. Herra Führeri, kekkosvideot... Kekkosvideot ovat suositumpia kuin Hitler-videot. Kekkonen on great again. Kaikki, ketkä pitävät kekkosvideoita hauskoina, painukkaa helvettiin. Saatanan tunarit! Miten se kaljupää voi olla suositumpi kuin minä? Jumalauta! Kuinka monta kansanmurhaa tässä pitää suorittaa, että minut muistetaan historian suurmiehenä? Se nössö Kekkonen ei holokausteillut ketään! Minä pesen pallini joka aamu holokaustisaippualla! Ja puhdasta tulee perkele! Silti jengi pitää sitä munapäätä kovana jätkänä! Voisimme päivittää imagoasi paksusankaisilla silmälaseilla. Lässynlää, saatana! Minulle vain nauretaan! Eivät he sinulle naura, ne nauravat sinun kanssasi. Sinä olet OG-meemi. Turpa kiinni! Helvetin 16! Kuka tahansa puupää voi laittaa dementoituneen vanhuksen kiroilemaan ja sössöttämään sekavia videoon ja kuvitella, että se on hauskaa! Vitut! Enhän minä voi ajaa päätäni kaljuksi kuten Kekkonen. Näyttäisin samalta kuin ne pässit seuraajani. Lisäksi sillä oli vieraana Irvin! Tänne bunkkeriin ei suostu tulemaan kukaan muu kuin se saatanan Putin! Sitten jos se roudaa sinne studioonsa vielä speden, niin peli on pelattu. Se on game over! Viimeinen sammuttaa valot! Se on loppu nyt. Kaikella on rajansa. Tuokaa syaniidipillerit. Muksuille ja vaimolle kanssa.